Nyt olisi sitten maistelussa tällainen Bang Candy Apple Crisp energiajuoma. Tää oli jotain uutta, mitä oli kaupassa, en ollut ennen nähnyt, niin otin nyt maisteluun. Ja. Täällähän se tietysti lukee, että tietyille henkilöille ei sovi siitä huolimatta, vaikka maku onkin tämä känti. Tietyt niin henkilöt tykkää paljon tästä kändistä, mutta silti ei ole suositeltu heille, niin kuin ei energiajuomi yleensäkään. Mutta mennään maistelemaan ja näin. Ehdottomasti heillä on niin kuin omena tulee esiin, heillä on ne makuja. Sitten tulee karkimaku sillä lailla esiin. Niin kuin. Antaa niin kuin sellaiset niin kuin karkkiset tunnelmat on suuhun. Ja vaikka tämä ei ole tarkoitettu tietynlaisille, niin voihan aikuisetkin tykätä heitä karkista. Ehdottomasti suosittelen kaikille karkkien ystäville, jo haluaa juoman muodossa. Ja samalla haluaa ne pikkuhe pärinä ja juhla saada tuonne suuhun, niin suosittelen. Ehdottomasti on sellainen hyvä makuinen ja näin. Sanoisin, että 4/5 saa. Ihan hyvä on tämä Bang Energia juoma ainakin omasta mielestäni.